Minä olin hieman yllättynyt silloin joskus, kun tietäjät muistaa Vunen, niin joskus Vunen sanoi minulle, aiotko siihen sarkastinen ihminen, ja sitten minä vaan mietin, että miten paljon asioita sieltä luullut, että minä olen oikeasti jotakin mieltä tai tälleen, että jos et ole tiennyt, että se on sarkasmia. Pitääkö tehdä niin kuin perjantain kunniaksi tehdä sellainen... Meitä mietittää. Että alkaa ihmisille sille... Kun ajatte anoppilaan, niin mietitte tätä ääntä ja olette vaan se. Elikkä, tervepä terve. Minä olen siis Koodersin Miikka. Ja tällä kertaa me mietitään, mitä vattua on innovatiiviset kunnat. Ja tämä minun hassu äänenpainoni oli nytten lainausmerkit meidän viimeisimpien suunnitelmien pohjalta, koska tuli tämmöinen hassu juttu vastaan. Mukanani täällä on myös vasenkätinen Vili. Moi. Ei pidä paikkaansa, mutta... Ja oikeakätinen Oona. Pitikö miettiä, kumpi on oikea käsi? Miten kumpikin kätin? Noniin, omnidexteraus. Minä olen muuten oikeakätinen myös, koska kaikkia kiinnostaa. Ihan faktuaalisesti. Ja tosiaan, tämä aihe lähti aika lailla siis siitä, kun siis me ollaan aika... No, ehkä sanotaan näin, että me ollaan, mutta mä itse seuraan todella paljon niin kuin markkinoinnin ammattilaisia ja markkinointikenttää, koska et voi tehdä asioita, mitä et ymmärrä. Niin tuli sitten vastaan tämmöinen ajatus, että kun aina on puhuttu siitä, että kaupunkien ja kuntien pitää niin kuin pystyä erottumaan massasta, eli että se on niin kuin tärkeää kaupunki- ja kuntaviestinnässä, että kun tehdään uudistuksia, että ne on just semmosia niiden arvojen mukaisia, ja just vaikka, että jos on joku vähän syrjemmässä oleva kylä, että he suorastaan nojaavat siihen markkinoinnissa, että kyllähän täällä on hyvät kulkuyhteydet, ja sitten onkin, että bussi kulkee tunnin välein, ja sitten revitään vaikka siitä huumoria, koska se on vaan miten maailma toimii. Ja tästä on taidettu itse asiassa olla jotain ihan, olikohan jopa Liberillä tämmöinen ihan mainosvideossa just tämmöinen, että kerrottiin niistä hyvistä puolista ja sitten vähän huumorin kautta. Kuitenkin, se oli erottuvaa, mutta on olemassa myös tämmöinen käyntikortti ja myyjä, joka toimii internetissä niin kuin lainausmerkeissä ilmaisena työvoimana 247, ja sitä kutsutaan nettisivuiksi. Ja se on usein sitten semmoinen juttu, mikä niin kuin ihan suoraan lähti siis siitä, kun oltiin, no siis jo itse asiassa nykyään, kun tätä julkaistaan tätä podcastia, niin on jo tapahtunut taas yksi ilmeuudistus justiinsa Joensuulle, mutta meidän tämä aihe lähti silloin, kun tapahtui se edellinen. Eli tämä on aika pitkään meillä ollut tuolla. Ja sitten ruvettiin sitä vähän niin kuin kahtomaan, että... Onko tämä edellinen nimenomaan se punainen taustavari? Me muistelin, että vielä punaisen ja tämän uusimman välissä tuli yksi. Jostain syystä muistelen. Joku emoji-uudistus. Mikä se oli vaan niin kuin, se taisi olla niin kuin nimenomaan nettisivu-uudistus, ei niinkään ilme-uudistus. Muistelisin näin. Mutta niin kuin just, että tuli joku juttu, mistä... luukutettiin, että käykkää kattoa, on tapahtunut juttuja. Ja me oltiin silleen, että jee, juttuja! Mä selitän tämän asian niin paskasti, mutta anteeksi, tämä on meidän viimeisessä jakso, ja me kaikki on vähän levottomia. Mutta siis se, että sitten niin kuin tuli se, että okei, no toisaalta, mutta kun me ollaan vähän tässä meidän kuplassa, että millaisia muilla on? Ja sitten me lähdettiin niin kuin katsomaan vähän tässä, että mitä vaikka on näitä naapuri... Hetkinen, onko se nyt kaupunkeja vai kuntia? Herranjumala. Kuntia, kaupunkeja. Me ei olla hyviä maantiedossa, eikä etenkään siinä asiassa, mitä ikinä tämä on, että tiedetäänkö ne, että ne on kuntia vai kaupunkeja. Mutta lähdettiin sitten katsomaan myös muita tästä lähialueelta. Ja sitten rupesi vähän semmoinen pelko tulemaan siinä, niin kuin sille, että one does not equal a pattern. Mutta sitten kun me ruvettiin olemaan siinä kymmenennen kohdalla, ja huomattiin, että kaikilla oli niin kuin vaan värivaihetut täsmälleen samanlaiset nettisivut. Joka oli sitten silleen niinku vähän huvittavaa, mikä ehkä niinku siinä thumbnailissakin ilmenee nyt tälle videolle niissä, niille, jotka tietävät, tietäjät tietää meemejä, niin on just tämä, että on niin pinnalla se aihe, että pitäisi olla erottuva ja oman näköinen, ja sitten ratkaisu siinä on, kun tehdään uudistus, että tehdään samannäköiset kuin muilla. Ja tämä oli nyt näköjään ihan liian pitkästi tämä mun alustus, mutta tämä this is where we are coming from. Keskustelkaa.
Mä oon hyvä podcast-isäntä. Niin, se... Siis mie en muistaakseni ollut mukana siinä tutkimassa tätä, niin kun, että apua mitä täällä tapahtuu, mutta sitten kun huikatti vaan, että hei Oona, katohan nämä linkit kaikki, ja mä silleen... Ja katsojille tiedoksi, tai kuulijoille tiedoksi, että täällä muuttui ilme hämmentyneemmäksi joka klikkaus. Mutta siis se oli kyllä tosi hämmentävää, koska siis ne sivut oikeasti oli vaan kaikki samoja. Vaihdetaan vaan kaupungin kunnan logoja, mutta muuten ne olivat ihan samanlaisia. Niin. Ja siinä tuli oikeasti sellainen pieni hiljaisuushämmennys, että ei oikein tiedä, mitä pitää sanoa. Meidän sitä taisin vielä niitä ehtiikin, tai kävin niitä kuntia silloin vielä läpi, ja me vaan ajattelin, että ei, seis, mitä pidemmälle sinä vaan meni, niin niitä tuli vaan lisää ja lisää aina. Ja... Mä mietin, miten pitkälle se silleen jatkuu. Oliko se nimenomaan Pohjois-Karjalassa vai? Se taisi olla, kun niitä oli, mä nyt lunttaan meidän podcast-listaa, mutta niitä oli siis nimetty, että nämä samanlaisuudet taisi olla just Pohjois-Karjala-alueella. Oli niin kuin nämä. Kyllä taisi olla. Niin sitten oli tämä, että niin kuin näitä oli nimetty nätisti, että oli klooni-armeijalista, sitten oli uniikki ja ihana, ja sitten oli myös uniikki ja ruma. Me ei oteta kantaa, että mitä on milläkin listoilla. Nyt ei nimetä niitä. Mut siis, ja kun nämä oli siis nimenomaan siis kärjistettyjä esimerkkejä, lähinnä just tähän niin kuin meidän, oikeastaan no, tämän podcastin tueksi, että lähinnä just siis se pointti, että tämä klooniarmeijan listakin on kuitenkin niin kuin YKK 13. 13 niin kuin sivut, jotka on ihan niin kuin samannäköiset. Ja se on just tämä. Me ei siis tietäisi niitä taustoja sen tarkemmin, että onko se ollut vaikka ihan joku harkittu päätös, että se on selkein, että kaikki on samannäköiset. Mutta lähinnä nyt, kun on niin pinnalla tämä aihe, että olkaa niin kuin erottuvia ja olkaa uniikkeja, niin kuin, oliko se nyt Seinäjoella, oliko se Seinäjoella se esimerkiksi kampanja, että joku Suomen avaruuspääkaupunki, ja niin, en edes muista, mihin se perustui, mutta se oli, niin kuin, että niillä oli ihan niin kuin kaikki brändi ja muu vedetty niin kuin sen kautta. Ja mä en niin kuin yhtään muista, että mikä sen taustalla oli. Mutta se oli niin kuin se pointti, että ne vähän niin kuin brändäsi itsensä sen kautta. Ja sitten on, itse en tiedä muita, koska niin kuin hirmu harvat, tosi mä en tiedä, onko, että mä en ole vielä kohderyhmääkään. Että se on vasta, niin kuin, jos on joku perheellinen ihminen, jossa joku on työtön, ja sitten jotkut tämmöiset ifit laitetaan sinne markkinointiin, ja sitten niitä kohdistetaan, että muuta pois Joensuusta. En tiedä. Mutta just tämä pointti, että ainakaan itselle ei ole hirveästi tullut vastaan niitä, vaikka siitä on niin hirveästi puhetta, että nytten tästä pitäisi niin kuin olla erottuva, että saadaan elinvoimaisuutta ja saadaan miten se nyt on, niin kuin nuoret pysymään ja mahdollisesti paluumuuttajat tulemaan takaisin, tai ihmiset, jotka suunnittelee, että muuttaa, niin haluaisi muuttaa just sinne. Ja... No sitä erottuva on se, kun lähtee Kuopion tietä tykittämään Kuopion päin, ja siinä tulee Liberin kohdalla se hieno Photoshop-possu, että niin kuin meillä on, mitähän se meni, hitsi, minä muistin sen vielä äsken, mutta meillä on muutkin leveitä kuin hymyt, ja sitten siinä oli joku just niin kuin tonttimainos, ja se oli tosi hauska. Niin, ja niin kuin se oli just fotossa, vaikka kyllä se sika oli ihan ihmisen hampaan. Joo, se, niin kuin. Ja se on niin kuin, ja niin on niin periaatteessa, että tuohan on yksi esimerkki, ja sitten minä muistan, kun on ajanut just tuonne Jyväskylän suuntaan, tai se ainakin olla, niin siellä on Pieksämäellä, niin hirmu isot kyltit, niin semmoinen, että ei, tervetuloa Pieksämäelle. Ja sitten kun ajaa läpi, niin tulee tuli joku 8 eri syyllistävää kylttiä peräkkäin, että harmi kyllä, että siellä lähdet nyt tätä Pieksämäelle, että mieti, miten kiva sulla olisi, jos olisit vaan jäänyt Pieksämäelle. Ja se oli just semmoinen, että itse kun katsoin sitä, niin mulle jäi mieleen, niin kuin nytkin me kerron siitä, että se oli sinällä varmasti pieni panostus pystyttää joku, montakohan tietä sieltä nyt pois meneekään, niin kuin, että pystyttää sisään tullessa yhdet kyltit ja niin kuin, 4 kylttiä pois lähtissä. Niin se on loppuun aika pieni panostus, mutta varmasti monelle jää mieleen se, että kun Pieksämäki syyllistää, kun me yritän vaan ajaa läpi eri kaupunkiin. Itelle tuli kanssa mieleen tosta, kun onko se nyt kun Kuopion päin just ajaa, niin siinä tulee jossain vaiheessa kaavinkin semmoinen tienvarsikyltti, semmoinen tosi iso justi. Ja ekan kerran, kun sen näin, niin oli hyvin hämmentävää, koska me on niinku... nähnyt, että joku kaavikaa yhtään mitään tekisi sen eteen, että jäisi sinne
Ja et varmaan ole myöskään niin kuin elämässä yleisesti miettinyt kaavia hirmu usein. En. Niin se oli hyvin hämmentävää nähdä se reikata iso kyltti siinä tien vieressä. Minä mietin kaavia hyvin usein. Siellä on kivoja pieniä mutkikkaita reikäisiä teitä, mutta siellä on kesällä kiva ostaa jäätelöä. Kaavi, pitäisikö ottaa koppi tästä, että Suomen jäätelöpääkaupunki. Parhaat kesäjäneet. Mutta just siis tämä, kun mun käsittääkseni Joensuu esimerkiksi ei ole ottanut mitään niin kuin tämmöistä brändiä tai kantaa. Jotain hauskaa ja mukavaa. Miten se voi? Tällaista niin kuin oikeasti erilaista. Siis niin että on vai? Että ei ole. Niin kuin sellaista leveätä possun hymyä ei ole ottanut. Niin, just että ei tavallaan, sitä taitaa olla, että Joensuullakin se enemmän perustuu kai siihen, niin kuin mitä tietysti näkee, että mun Joensuun kaupungin esimerkiksi somemarkkinointi on mun mielestä aika hyvää. Eli just niin kuin nimenomaan se, että siellä niin kuin niitä asioita oikeasti julkaistaan ihmisten kielellä ja vähän ihmisten näköisenä. Mutta sitten just tämä, että niin kuin tuntuu, niin kuin, että se viestintä on jees, mutta sitten suoranainen just semmoinen, niin kuin, mä en nyt en tiedä, onko tämä sitten, että onko se oma kategoriansa tämmöinen niin sanottu kadun varsibrändi. Että se on niin kuin tyyli, että no Ilosaarirokin aikaa joo, kaupungilla on yhtäkkiä niin kuin ilme, mutta sitten suoranaiset, kun me ajan Joensuuhun tai Joensuusta, niin ei itse asiassa esimerkiksi niin kuin mitään tämmöisiä tiekylttäjähän ei ole. Se on ainoa, että on se ihme sininen kyltti, missä on Vaakuna ja Joensuu. Itse asiassa. Nyt kun rupesin miettimään, että ei minun Joensuu ei ole syyllistänyt yhtään, kun lähen. Ne on vaikka hyvä, kun lähet. Että. Tai sitten se on, että se näkyy vain tietyille ihmisille, että niin kuin minulle ei tule erikseen sitä, että elämää. Karhunmäkeen päin, kun lähtee, niin siellä tulee, ei kun hetkinen, se olikin vaan yrityksille niin kuin tonttimainos tai joku tällainen, mutta ei niin kuin ihmiselle ei ole mitään muuta kuin että Prisma yritys, ei kuin mikään ostoskeskus, 3 kilometriä. Sitä on ainut. Ja niin kuin mistään muusta suunnista ei ole yhtään mitään. Mutta tuokin on just semmoinen juttu, niin kuin, että niin kuin tavallaan tämä, että toki että kadun varsimainokset itseessä, niin nehän nyt on vähän niin kuin printtiä ja muuta, että siellä nyt voi hirveästi mitata niin kuin sitä, että miten hyvin se toimii vaikka yritykselle ja näin. Mutta esimerkiksi kaupungista, niin sä pääset hyvin rajallista määrää teitä pitkin pois. Niin sitten, että ehkä ne kyltit ei olekaan kohdistettu niille, mitkä salaa rämpii siellä jossain suossa ja lähtee Joensuusta. Mutta niin kuin pointti se, että niin kuin tämmöisessä tämän tyyppisessä kaupunkibrändäämisessä, niin se on mahdollista tehdä näkyväksi. Koska jos jokaisen poispievän reitin varrella vaan on niinku semmoinen kyltti, niin valtaosa näkee ne. Siellä ei ole hirveästi mitään niinku aivoille virikettä siellä tienvarsilla yleensä, niin kyllä ihmiset katsoo isoja kylttejä, kun ne lähtee ajamaan sinne moottoritielle, että perkele, kun pitää ajaa. Ihana kyltti siellä. Kyllä niin kuin oikeasti jos Joensuullekin niin kuin haluaisi tehdä sellaisen mieleenpainuvan mainoksen tai jonkun tällaisen niin kuin possun hymy asian, niin kyllä niin kuin tekisi vain jonkun sellaisen Joensuu tyylisen jonkun jutun. Että on joku graafinen pikkusuu ja sieltä tulee jotakin asioita. Tuleeko sieltä sitten niin kuin myös joki? Meneekö sitten liian niin kuin metatasolla? Mutta englanniksi niin kuin Joe's Mouth. Niin ja sehän on itse asiassa, Business Joensuuhan on ottanut vähän sitä brändiä, kun sehän taisi olla nyt se joku Wit Joe, että vähän niin kuin Wit Joe on niin kuin se, vähän en tiedä onko se slogan vai onko se osa logoa, joku juttu kuitenkin, että siitä on vähän niin kuin jotkut ottanut jo kiinni. Mutta just tommosia niin kuin, ja ehkä se ajatus onkin, että me ei todellakaan olla mitään niin kuin kunta- tai kaupunkimarkkinoinnin ammattilaisia. Osittain. Ehkä se myös kertoo, että me ollaan koodareita, me ei olla markkinoijia suoranaisesti. Mutta just tämä, että meillä tietysti se näkyy niinku kaupunkikehittämisen näkökulmasta, koska se on se, mihinkä ollaan päästy mukaan Joensuussa jo jonkun verran, ei vielä niin paljon muualla, mutta kaupungit ja kunnat soitelkaa. Niin just sitä, että kun on näitä tahoja, mitkä niinku vaikka on sitten, että mitkä niinku vaikuttaa kuitenkin tämmöiseen kunnan imagoon ja brändiin, että on vaikka niitä jotain, niinku Joensuussa oli tämmöinen Puro-appi, en tiedä, onko teille kummallekaan tuttu, pudistetaan päätä, niin oli siis tämmönen, kyllä se oli jopa muistakin tyyli, että se oli vähän niin kuin Tinderin tapainen, että se niin kuin oli, että siellä oli uutisia, mitkä, oliko se jopa, että ne niin kuin koski joko Joensuuta, tai sinne pystyi täsmentämään, että asun tässä postinumerossa, niin sai vähän niin kuin, just vaikka, että jos asuu niinku kun Penttilän rannassa rakennettiin silloin aikana, ja jos asuit Penttilässä, niin sait niin kuin kaikki niihin, että hei, että täällä on
kuulemistilaisuus tähän kaavoitukseen liittyen, että tuu kahtomaan ja tämmöistä ja tämmöistä. Ja sitten siinä, niin kun, en muista, että oliko se, että niitä luettiin, mutta muistan, että ne oli vähän niin kuin kortteja, mulle tuli itse Tinderin fiilis, niin että siinä vähän niin kuin pyyhittiin niitä, että joo, luettu, pistä talteen, luettu. Että niin kuin näki vaan, mitä tapahtuu. Ja mä en tiedä, onko se yhä käytössä. Mulla puhelin kun vaihtui, niin mä en muistanut sitä asentaa uudestaan. Mutta just tämä pointti, että tämän tapaiset niin kun kaupunkiin liittyvät ja jopa mieluiten kaupungin tarjoamat tämmöiset jutut, millä niin kun saadaan viestittyä kivasti juttuja joko ihmisille tai jopa, että ihmiset siellä kaupungissa voisi viestiä keskenään, niin nehän olisi niin kun hirmu semmosia niin kun käteviä niin kun jonkun brändin kannalta, että just jos joku vaikka muuttaa kaupunkiin ja sitten miettii, niin kun, että mitäs täällä voi muuten tehdä. Nyt vaikka muuttaa joku opintojen perässä. Jostain joku ihme Outokummu Hillbilly tulee, että minä tulen Joensuuhun kouluun. Minä olen Vili. Ei muuta kenestäkään tietystä henkilöstä tässä. Niin voi olla niin kuin se, että kun tulee uuteen kaupunkiin, niin ei tiedä, mitä siellä voi tehdä. Mitä siellä on aktiviteettia. Vaikka mäkin olen asunut tällä koko ikäni, niin mä en tiedä tyyli muuta kuin keilaaminen, biljardi ja karting. Siinäpä se oikeastaan varmaan. Tori. Nyt on torikin ja siellä voi tavata. Yes. Ensi viikon perjantaina avataan Joensuun uusi puisto. Se vähän ehkä päivää nyt tätä jaksoa, mutta mikä niistä kerroista ja mikä niistä puistoista, niin sitä ei kerrota. Vai onko sulla jotain siihen liittyen? Ei, jos on, niin vaan tuli vaan mieleen. Halusit vaan sanoa, kun olet ylpeä. En. Mä en itse nähnyt sitä, niin en ota kantaa. Mä oon nähnyt vaan ne 3D-mallit silloin muutama vuosi sitten. Mutta niin, tavallaan niin kuin ehkä tämäkin, että mä en tiedä, että onko se niin kuin, no ehkä jopa niinpä, että jos tässä pitää nyt jotain isäntää leikkiä, että tuleeko teille niin kuin mieleen muuta näiden pohjalta, niin kuin, että mitä voisi olla, niin kuin, millä kaupungin olisi mahdollista erottua? Niin kuin, vaikka mitä työ kaipaisitte, tietyllä tavalla, no voiko sanoa tukea kaupungilta? Jotain eeppistä. En tiedä, mitä se olisi, mutta jotain hienoa. Pitääkö se olla joku niin kuin lolipatsas keskelle toria. No joku sellainen justiin. Siinä ei ole mitään niin kuin päätä eikä häntää, mutta ainakin myös se ehkä niin kuin sellainen yleinen niin kuin yhtenäinen ilme. Siis jotenkin sellainen, että ihan kaupunkikuvassa näkyy. Siis niin kuin, jep. Siis ei sellaista, niin kuin, että liikkuu ajelee jotkut siniset bussit Joensuussa, vaan joku sellainen, että hei, tämä on Joensuu ja sitten olisi niin kuin jos kun nyt on tullut bussipysäkeille niitä digitaalisia näyttöjä, niin ihan vaikka niissäkin. Olisi se sama väri aina silleen, että niin kuin, hei, tämä on Joensuu. Olet Joensuussa. Se on kyllä totta, ja just toi ehkä ihan ajatus. Ihan niin siis kaupunkikarttoja myötä ja kaikkea tällaista. Ja just ehkä jopa toi, niin kuin, että mikä olikin oikeastaan, että kun oli se mun esimerkki kärjistetty, että kun tämähän on, niin kuin, että mikä nyt onkaan viimeisin ilme Vakansan tekemänä, niin oli tämä niin kuin oranssi värimaailma, niin kuin Ilosaarirokissa nimenomaan. Ja sehän on, että niinku, tämä koko kaupunkihan on ihan niissä väreissä sen rokiajan, joka niinku kertoo siitä, että täällä selvästi siis on kapasiteetti tehdä se, että kaupungin brändin mukaisesti vähän niinku koristeltaisiin kaupunki. Koska se on totta, että ei täällä niinku mikään suoranaisesti varmaan huou sitä, että ollaan Joensuussa, muuta kuin että tuossa on tuo joki ja se kai sen suu on jossain. No mistä se jotenkin. En tiedä, onko tämä vaan jotenkin silleen, että kun aina asunut Joensuussa ja näin. Ja sitten jotenkin nyt myös tuo keskusta on ylipäätään niin äärettömän harmaa. Niin etenkin kaikkineen uudistuksineen, että se on aika harmaa, niin. On ihan se vallitseva väri. Ja myös se on vaan niin kamalaa, koska varsinkin kun ollaan Suomessa, niin täällä on varmaan 60% vuodesta ihan niin kuin järjestää harmaata. Ja sitten siihen aikana tulee vielä joku Joensuun keskusta ja niin kuin kaikki ne Joensuussa ajamisen vaikeus, että on niin suorat kadut joka suuntaan, niin kyllä siellä voisi se Joensuun punainen nyt jotenkin, tai Pohjois-Karjala jotenkin olla silleen. Niin, onko se Pohjois-Karjalan punainen vai se Joensuun sininen vai? Pohjois-Karjalan punainen. Vähän niin kuin se Joen, tai siis se, onko se nyt vaakunalippu, niin se on jotenkin. No se on jotain joensuulaista. Siinä on jotain joensuumaista. Mutta sekin on varmasti just tuo sama. Että sehän on eri juttu, joka ihan sinällään kiinnostaisi kuulla, ja laittakaa vaikka meille viestiä, jos tiedätte paremmin. Mutta siis se, että
onko jotain tämmöistä vähän niin kuin katukuvan brändäystä edes harkittu tai yritetty tehdä. Koska kun mä yritän sinällään miettiä, että mitkä asiat sen niin kuin lopulta tekee. Koska mullakin on tää Joensuu-kuplan ongelma, kun mä oon koko ikäni itse asunut Joensuussa. Niin mulle vähemmän yllättäen niin kuin ne tutut paikat, mitä olen nähnyt elämäni aikana, niin ne on vähän niin kuin se Joensuu. Mutta ei se niin kuin ole ikinä oikein ollut mikään semmoinen niin kuin tämä yhdistävä tekijä on nyt aina se, mistä tulee Joensuu mieleen. Mulla itse asiassa tuli mieleen esimerkki. Siis minusta niin kuin Savolinjan, siis tämä tällainen musta, kelta, valkoinen on, niin mikä niin kuin on tuota Savon värit. Mm. Niin, siis minusta jotenkin se on vaan niin täydellinen tasapaino niissä busseissa ja niissä on niitä hassuja karhuja, jotka pitää sinulle paikkaa ja näin. Minusta niin kuin samaa pitäisi olla, mutta niin kuin vain Joensuuna. No se on ihan totta, ja tuo on hyvä esimerkki, just, että jos sillä on kerta tuommoinen, että karhut siellä tyliin pitää paikkaa. Niin... Jep, ja siis niinku, ottakaa vaan se Savonlinja ja vaihtakaa keltainen punaiseen, niin se on valmis. Niin ja mitä, että vaihtakaa karhu kosiosuteen. Niin. Onko se sitten pikkusia susia vaikka? Niin. Niin susirajallahan me ollaan, sit se kai tuleekin itse asiassa. Jep. Big brain. Niin, mutta siis se on... Mutta ne on pieniä juttuja, ja sehän se on niinku mistä... Niin kuin bränditkin perustuu, että ne ei ole niitä, että myös sanotaan, että tämä on meidän brändi, vaan ne on ne pienet teot, mitkä toistuu. Ja tämäkin on just se, että ehdottomasti niin kuin halutaan ehkä korostaakin nyt vähän sitä, että pointti ei ole nyt olla niin kuin äkäinen ja sanoa, että olisi tehty väärin tähän asti, mutta enemmän tulee just se, että miten pienellä vaivalla saisi niin kuin erotuttua ihan niin kuin kaupunkina. Ja just tätä, että sitä ei hirmu monessa paikassa tule niin kuin silleen vastaan. Kun mä tietysti itse hirmu vähän kotimaassa matkailen, niin mulla on hirmu vähän myös otantaa, että mulle itselle niinku tulee vaan se Tampere-fiilis esimerkiksi tulee Tampereella vaan siitä, että niinku taas, että minä siitä juna-aseman läheltä tiedän ne tietyt paikat, kun yleensä junalla liikun, niin sit mulle tulee niinku, että se on se Tampere, mutta ei sielläkään niinku ole vaikka mitään hillittömiä väripläjäyksiä missään. Nyt niinku tuota on se asema muutos, niin laittakaa sinne jotain Joensuuta mukaan. Niin se on vielä, mistä ihmiset oikein tulee yleensä Joensuuhun. Niin. Ja kun mistä se on niin kuin Ilosaari-rokissakin, tai rokin aikaan ihan sikakiva juttu, että sinne joku käy aina vaan piirtämässä sen viivan, että kuljet tästä. Mm. Ja siellä on myös just niitä kylttejä hirveästi. Mm. Että hei, että tässä on tämmöinen oikein selkeä kartta, että me tosiaan tonne päin. Mm. Ja... Kun siis tuossa on nyt ne uudet pyörätiet ja kävelytiet, niin eikö siihenkin olisi voinut vaan laittaa jonkun sellaisen jonkun viivan, että hei, tai sinne tulisi Joensuuhun, kiva kävellä tästä, niin pääset torille, ja tässä lähtee kävelykatu näihin suuntiin. Ja... Niin on niin totta, etenkin kun me oletan, että onko se nyt jopa, että bussiasemakin on niin kuin tulossa takaisin sinne, missä olikin, sinne asema-alueelle. Niin just se, että kun se on niin kuin meillä sinällä, mä en tiedä, onko se kaikki alla näin, mutta just, että meillä on vielä, että aika lailla kaikki inbound-liikenne tulee niin kuin samaan paikkaan, niin se olisi niin, kuin niin hirmu semmoinen, loppuunsa vielä pieni vaiva silleen, niin kuin tehdä se, että todella tyyliin lähtisi niin kuin jotkut just permanent tieviivat, missä tyyliin lukee välillä siinä viivassa vaikka tori. Mm. Niin kuin, että se on ihan hirmu siistiä, että se olisi, niin kuin torille olisi vaan se pysyvä viiva, tästä pääset tänne. Mm. Ja sitten olisi just niitä, että onko suunnilleen niin kuin, ainakin vähän matkaa vaikka ohjetta, että jos etit niin kuin noljakkaa, niin tonne päin, keskustaa, niin tonne päin. Siis toki jos vaikka niin kuin olisi se viiva ja sitten aina olisi ajoittaa vaikka jotain sellaisia valo standi taulu asioita, missä voi vaihtua sisältö, niin sitten niin kuin olisi niin kuin normaalisti vaikka jotain, että hei kiva, kun tulit Joensuuhun ja karttaa ja menet tonne ja menet tänne. Ilosaari-rokiin aikaan pläämme. Tervetuloa Ilosaari-rokkiin ja menet tonne, menet tänne ja tästä niin lähtee bussi. Ja just tuokin tavalla, että jos mietit jotain resurssikysymystä, niin kuin vaikka noissa teknisissä ratkaisuissa, niin herran aika myö voidaan se vaikka tehdä, ja laitteissa puhutaan niin kuin ennemmin ykköstonneista kuin edes kymppitonneista. Niin tavallaan se, että, kun niin kuin, että se ei sinällään se varsinainen, toki se suunnittelu on oma asiansa, mutta niin kuin itse missään hankinnoissa, niin ei ne resurssivaatimukset ole kovin älyttömät omaan mieleen ainakaan. Että niin kuin just jos joku, puhutaan tiedä, niin kuin ihan kaupunkiskaalalla. No sanotaan, että suunnilleen edes PK-yrityksen skaalalla. Että niin kuin just se, että... Niin kuin pääpointti, että kun ne on niitä pieniä tekoja, ja se on niin kuin just semmoinen valinta, että kuitenkin täällä on aina lumet, kun pamahtaa, vai onko se, että kun marraskuu pamahtaa, niin tulee ne joulukoristeet, eli meillä on niin kuin
valmius myös vaikka jotain saakeli viirejä ripusta niihin kohti muina vuoden aikoina, mitkä olisi vaikka Joensuun väreissä. Ja sitten se koko katukuva olisi niin kuin Joensuun väreissä heti, eikä tarvitsisi mitään muuta kuin ostaa N-määrä lippuja. Mm. Joku Ville ei ole lippukauppaa vai? En tiedä, mutta justiin kun vaan kuuntelee näitä, niin olisipa hienoa. Tuli heti parempi mieli. Siis ihan niin kuin... Siis voisi käyttää vaikka jotakin Pohjois-Karjalan värejä vaikka niin kuin jossakin puupenkeissä. Mm. Mutta ei. Että yes but no. Se, niin kuin, just nämä on ehkä niin kuin sen takia, miksi tämä ehkä on silleen, niin kuin, että meidän sävykin saattaa kuulostaa niin kuin NS-turhautuneelta, on se, kun, tavallaan kun ne on niin, kuin niin pieniä juttuja, millä sen saisi tehtyä. Ja se on silleen harmi, että niin harva kaupunki tai kunta ottautuu siihen, koska mä nyt rupesin ihan semmoinen kiinnostaa Savon linjalla matkustaa ja käydä kokemassa nämä penkinpitäjäkarhut sieltä. Koska ne on, ja just ehkä tämä on niin kuin samalla pointti, että, tai sovitaan vaikka, että tämä oli se meidän metafora all along, että just do it! Se on jumaa kautta, ne on niin, niin pieniä asioita, millä siihen niin yrityksenäkin voit erottua markkinoinnissa. Jep, ja siis en tiedä, minulle tuli jo ihan paha mieli siitä uudesta torista ja näin, kun niin kuin tässä, mitä me ollaan puhuttu 26 minuuttia nyt tasan, ja tuli näin paljon ideoita. Että meihin voi ottaa tosiaan yhteyttä kaupunkikehittämisasioissa, että me osataan kehittää ajatuksia, ja meillä on myös tekninen valmius toteuttaa ne. Hmm. Kooders. Pääset myös portaita. Nyt tuli taas yksi idea. Siis kun Joensuussa kun on näitä liikenneympyröitä ja koko ajan tulee lisää, niin eikö niissäkin voisi olla vaikka joku toistuva teema? Samoja värejä. Niin tai sekin, että onko muuten edes niissä taideteoksissa edes sama teema? Eikö? Joku on käenpesä, joku oli rinkeli, joku oli joku se ankanpoikainen. Se tuohi juttu ja sitten taitaa tuolla puolella jokea olla sitten ihan vain jotain kukkaistutuksia. Niin ei niissä taisi olla mitään yhtenäistä teemaa. Sairaalalla on jotakin ihmismetallihahmoja. Iron Man. Siis eikö noissakin voisi just, niin kuin, mikä itse tykkää, niin on omalla kotimatkalla hukahauvalla siinä Ilomantsin tien ja Eväärin risteyksessä. Niin on ihan vain sellaisia puu tolppia. En tiedä, onko ne jotain toteemipalueita, että tällaisia. Niissä on vähän eri värejä sitten siinä kukkia. Niin eikö niinku samoja juttuja voisi niinku vaikka erilaisia abstrakteja, puujuttuja tehdä, laittaa Pohjois-Karjalan väreihin? Ja kun tuokin tekisi jo paljon vaikka, että se olisi ollut tyyli se vaatimus itse asiassa, vaan että oli ne mitä tahansa, mutta niissä kaikissa olisi ollut niinku NS-pakotet kaupungin graafisen ohjeistuksen mukaan, että on nämä niin kolme väriä. Niin. Niin sehän olisi tosiaan heti jo niinku yhtenäisempi, ja taas olisi se Joensuun fiilis. Mutta nyt on jokaisessa liikenneympyrässä, että missä kaupungissa mä olen? Ehkä nyt ihan suoraan, mutta niinku suunnilleen. Identiteettikriisi tulee joka risteyksessä. Ja toki just se siis, että me ymmärrän, että siihen on niinku osana jotain isompia hankkeita, on kuitenkin tehty siihen niinku katukuvan, voisiko nyt kiillottaminen on huono sana, mutta niinku parantamiseen on tehty. Että meillä on niitä kokonaisia taloon, kerrostalon päädyn kokoisia muraaleja esimerkiksi, ja onko se muraalia oikea sana kai suomeksi? Se kai se on. Seinämaalausta siis yritän sanoa. Niin muratti oli se kasvi, siihen me menisin sekoittaa. Ja just niin kuin sitä, että on niin kuin noita kävelykatuosioita uusittu ihan urakalla. Niin kuin, ja ne on just silleen, toki se harmittaa, että kun siellä on niin kuin 2 metrin siivu pyöräkaistaa ja 38 metriä kävelykaistaa, ja sitten kaikki kävelijät tulee siihen pyöräkaistalle. Teille on 38 metriä siellä leveyttä tilaa, kävelkää siinä, antakaa mulle se minun 2-metrinen. Mutta niinku just tämä, että niinku pääpointtina, että se vaan niinku kaiken tämän olisi voinut tehdä myös niin, että ne olisi ollut yhtenäisen näköistä keskenään. Ja se olisi voinut olla Joensuun näköistä. Mm. Se olisi voinut olla eeppistä. Se olisi voinut olla. Mutta se on osittain niinku sitä samaa hassua sarjaa, että järjestetään tämmöinen niinku tulee mukaan suunnittelemaan toria juttu yrityksille, mistä tuli isot lehtijutut, että yrityksiä osallistetaan tämmöiseen. Ja sitten se järjestettiin silloin, kun kaikki niin kuin, piirustukset ja muut oli jo niin kuin tehty ja kaikki päätökset oli jo lyöty lukkoon. Niin kuin niin, että me ymmärrän, että niin kuin sille halutaan näkyvyyttä,
että niin kuin tori uudistuu. Mutta sitten se, että se on vähän hassua, että harhaan johdetaan sillä, että yritykset on mukana kehittämässä, vaikka kyllä ne on semmoiseen ajankohtaan, että se ei vaan ole tekno, niin kuin se ei ole vaan, mikä se sana ikinä onkaan, mutta se vaan ei ole mahdollista enää vaikuttaa siihen, että kaikki on jo sanalla lyöty. Sanalla sanoin kusetusta. Niin, kyllä se niin just silleen tietysti sen puolesta turhautti, kun ties sitten, että ei niillä, niin kuin, niillä ideoilla, mitä siellä pyöritellään siellä workshopissa, ei niillä kaiketi ole edes muuta väliä kuin, että lehteen saadaan kivaa kuvaa, että täällä on niin, paikallisia tunnettuja yrittäjiä. Olevinään on annettu mahdollisuus vaikuttaa, mutta sitten ei oikeasti. Illuusio mahdollisuudesta. Joku on lukenut otsikon ja on sillä tavalla, että okei, näin moni ihminen on saanut vaikuttaa tähän suunnitelmaan, niin ehkä tämä on yleisesti hyvä. Niin, ja se voi ollakin. Ja tämäkin on silleen, että, ja toki en tiedä, että oliko senkin koko jutun takana, niin kuin, oliko se joku hanke, oliko se Joensuun kaupunki, edes mitenkään liittyykö tähän nimenomaiseen, se täällä just joku älytori, kehitetään toria yhdessä, yritykset, please, työpaja. Mutta kun se oli vähän se, että niin no, jos tämän, niin kuin on, tuolla on jo pohjat valettu, ja se on niin kuin, että tämän olisi määrä olla valmis tyyliin muutaman kuukauden päästä, niin mun on vaikea uskoa, että me hirveästi voidaan mitään niin kuin vaikka just ehdottaa, niin kuin siellä oli niitä ideoita kuitenkin, että olisi vaikka jotain tapaamispaikkoja, että olisi semmoisia paikkoja, ja mahdollisuus, että olisi jotain, niin kuin, en edes muista, mitä kaikkea siinä käyttiin, koska olin turhautunut siinä hetkessä, kun sitten selvisi, että kun rupesin järkeilemään ilmoittautumisen jälkeen, että niin hetkinen, eihän tämä, niin kuin, ei nämä päätökset voi vaikuttaa mihinkään. Et sekin on ehkä niin kuin yleinen vinkki niin kuin vaan teidän ihmisten viestintää, että hukkaa totta. En tiedä. Tähän loppuun vielä sad violin, kun tajusi, että kaikki olisi voitu tehdä toisin. Mutta toivon mukaan niin kun just, että pääpointtimme on just se, että me pyritään kuitenkin rakentavasti kertomaan. Me ei vaan räntätä, me yritetään oikeasti niin kun tämä miettiä. Onko tämä nyt sitä kritiikkiä? Olisiko se nyt? Ainakin yrittää olla rakentavaa kritiikkiä, rakentavia ajatuksia. Mutta tietysti nyt jos joku kunta ihminen, joka päättää asioista, niin ehkä hän voi nyt oppia tästä. Se on kyllä. Tai ottaa niin kuin ideoita. Jakaakaa tämä podcast kaikkien tuntemienne kuntapäättäjien kanssa. Voit voittaa ämpäri. Disclaimer, et oikeasti voi voittaa ämpäri. Ei ainakaan millään meidän logoilla. Ei ole löydetty vielä firmaa, joka niitä tekisi. On yritetty. Mutta ehkä me vaan paketoijaa. Mie en ainakaan niin kuin tässä minun erittäin virkeässä mielentilassa, niin kun me huomaan, että mun ajatukset lähtee vaan kiertämään ympyrää, niin niistä ei ole nyt iloa. Minä olin siis Codersin Miikka. Ja tällä kertaa me mietittiin vähän, että mitä vattua on innovatiiviset kunnat. Ja mua löytää someista Tee Kenkae ja niin, jos voitte erottua, niin erottukaa. Sillä tavalla te voitte erottua. Joo, ja minä olin Codersin Vili, ja minut löytää LinkedInistä. Ja, joo, jos suunnittelette kaupunkia, niin tehkää sitä hienoa. Vili 2019. Ja Codersin Oona. Niin, onskeloidina löytyy tuolta nettilöisistä. Ei viimeisiä ajatuksia. Ei, no viimeisenä ajatuksena nyt me vaan mietin tuolla, että saattaa puusta lähtenyt lehet ja kylmäkivi on märkä tyhjällä Joensuun torilla, joka nyt näkyy kaupungintalolle asti. Kaikki. Meiltä tulee podcast joka tiistai. Me ollaan hirmu iloisia aina kaikissa jaksoissa. Jos tää oli teidän mielestä perseestä tämä jakso, laittakaa peukkua alaspäin, mutta jos ei, laittakaa se ylöspäin. Tai jos olit edes neutraaleja tai vähän negatiivisen puolen, laittakaa silti se peukku sitten ylöspäin. Meille tulee parempi mieli. Tilalkaa kanavaa YouTubessa, Spotifyssa, missä ikinä tätä podcastia kuuntelette. Laittakaa tilaukseen ja laittakaa meille viestiä, että vitsi, nyt kyllä nyt innostuin. Nyt ostetaan Codersilta kaupunkibrändi. Niin. En ota tähän kantaa. Elkää. Heippa. Oikeesti tuli paha mieli, kun oikeesti. Siis niin, siis ihan kaupungin.
Kaupungin penkkikin voisi olla vain sellainen kiva Pohjois-Karjalan punainen. Mutta ei.